Mä kerran kutsun sain sukulaisen juhliin, mutta rehellisesti sanottuna mua ei kiinnosta paskaakaan. Kotona on about vitun paljon siistimpää. Ei ole liikaa ihmisiä, ei tarvii mitään esittää. Sukulaisten kysymyksiä sietää. On kotona ihmisen hyvä olla, ei tarvii käyttää edes housuja. Voin kaivella munia rauhassa, ei voi kukaan mua estää. Enne, mun sofa on parempaa seuraa kun te. Kalsarit jalassa, kaukosäädin valtikka, Netflixi pyörii jääkaapissa palo taivasta. Enne, voitte haistaa mun puolesta perseen. Jos joku kaipaa kipeästi seuraa, niin soittakaa vaikka vittu kriisipuhelimeen. Niin klaustrofobista jossain sukujuhlissa. Koko homma on kuin jotain outoa kulissia. Milloin naimisiin? Kysyy se ärsyttävä täti. Mä vastaan, haistappa vittu. Hädin tuskin tunnen ketään niistä uunoista. Pää vaan täyttyis hiljaisista avun huudoista. Siellä ne valittaa säästäjän veroista. Mä mykistän mun luuriin ja nautin pimennysverhoista. Emme, mun sohva on parempaa seuraa kun te. Kalsarit jalassa, kaukosäädin valtikka, Netflixi pyörii jääkaapissa pala taivasta. Emme, voitte haistaa mun puolesta perseen. Jos joku kaipaa kipeästi seuraa, niin soittakaa vaikka vittu kriisipuhelimeen. Sohva muotoutuu vartalon mukaan. Kissa toimii untuva tyynynä. Jos joku kysyy missä ukko luuraa, vastaan kuiskaten kotona ja se on juhlaa. Emme, mun sohva on parempaa seuraa kun te. Kalsarit jalassa, kaukosäädin valtikka, Netflixi pyörii jääkaapissa palo taivasta. Emme, voitte haistaa mun puolesta perseen. Jos joku kaipaa kipeästi seuraa, niin soittakaa vaikka vittu kriisipuhelimeen.